Mä tein tuossa noin kuukausi sitten videon pelistä nimeltä Logo Quiz, missä arvoteltiin suomalaisia logoja. Ja totta kai tästä pelistä löytyy myöskin toinen versio, missä arvotellaan ulkomaalaisia logoja. Ja arvasit aivan oikein, tänään me tehdään just siitä pelistä video. Ja hei, jos oot logotietäjä, pistä meistä tämän videon tykkäys, tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. 100K lähestyy pikkuhiljaa, tai oikeastaan mitenkään pikkuhiljaa, vaikka aika nopeeta, niin kun te tulee huikea määrä tilaa. Joten kiitos kaikille uusille sekä vanhoille tilaille supportista. Mä oon todella kiitollinen, mutta sen pidemmittä puheitta kuitenkin mennään nyt tämän itse pelin pariin. Eli siis tässä meillä on Logo Quiz auki. En ole tätä koskaan en pelannut, mutta tästä vaan painetaan play. Aha, tässä on niinku level 1, level 2, mutta nämä on totta kai lukittu nämä muut. Eli mennään level 1 totta kai alkuun. Se on yhteensä 30 logoa, en tiedä saanko kaikkia oikein, mutta katsotaan miten käy. Eli tässä on niinku, näytetään aina niinku osa logosta, se on niinku kirjaimia, niin sitten pitää niinku veikata, että mikä se logo oikeasti on. Hyvin simppeli idea. Aa, tästä saa niinku valita. Mutta joo, otetaan tosta ekana, tossa on totta kai ekana Samsungin logo, vaikka itsellä onkin iPhone, niin kyllä Samsung ihan jeesoita, ei mitään vastaa. Mulla on ollut Samsunginkin puhelimia. Mulla oli aikoinaan Samsung toi Galaxy Note 3. Se oli aika hyvä puhelin. Se mulla oli itse pari vuotta ainakin käytössä ja tykkäsin siitä kyllä. Mutta joo, Samsung on siis tässä ekana. Yes, saatiin heti oikein. No onpa tosi vaikeeta. Ja jos te haluatte, te voitte myöskin tästä tavallaan niin arvotella mukana, totta kai. Mutta joo, mennään seuraavaan. Eli meillä on täällä sitten Volkswagen seuraavaksi. Miten se kirjoitetaan? Eikö sit on S? Sit on kaiketi G. Volkswagen. Joo, eikö se mene, ei kun hetkone. Onko se koolla? Ei. Onko se, ei kun sori, hei, tossa on ainakin väärin. Mut siis, ei kun niin, se K tulee vissiin tohon kohtaan vai? Volks ja tohon G. Ei. Miten tää kirjoitetaan? Ei kun vai onko noi V:t vielä toisinpäin, elikkä noin, okei joo. Mä olen tosta kirjoitusasusta täysin varma, mutta hei, pienellä twistamassa saatiin kuitenkin oikein. Tiesin logon, mutta en täysin niin kuin ihan kaikkia tavallaan oikeita kirjaimia, että oliko se K vai G missä paikassa. No mut hei, saatiin kuitenkin oikein ja ei siinä. Sitten eteenpäin, eli toi on toi L'Oreal. Mä natkaas O, sitten R, E, A ja L. Se oli todella helppo ja ei muuta kuin eteenpäin. Tää on toi punainen tausta ja N. Onks tää toi, eikö tää Nescafe kaiketi? Katsotaas, on se vissiinkin jo, kyllä. Mutta nämä on totta kai helppoja nämä ekat, että niinku level 1, niin voi odottaakin aika tällaisia niinku tunnettuja logoja. Ja sitten on totta kai herra viiksimies Pringles, kyllä. Ja tähän kysymys teille, mikä on paras Pringles-maku? Pistä kommentteihin. Pringles-makoja on tosi paljon niinku maailmassa, niinku mitä kaikkea pizzaa sun muita. Mun oma lemppari on varmaan paprika, siis se toimii ainakin. Paprika Pringles, ei mitään sitä vastaa, myöskin sour cream and onion. Se on totta kai tosi klassikko, mutta se on hyvä myöskin, elikkä tästä vaan Pringlesit purkkiin ja eteenpäin. Elikkä sitten meillä on Twitter, mun yksi lempisomeista. Et mä käytän itse Twitteriä enemmän kuin IG:tä. Mä tiedän, moni teistä käyttää enemmän IG:tä, mutta mulle itselle Twitter on tärkeämpi silleen, että mä jotenkin tykkään Twitteristä, joten toi oli totta kai mulle helppo. Ja sitten on tää venatkaas. Tää on niin tuttu tää logo, siis mä kyllä tiedän tän. Tää tulee ihan kohta mieleen, toi on niin tuttu toi logo. Venatkaa, mikä se on? Mä koitan noista kirjaimista miettiä myöskin. Tää pitäisi niinku tulla silleen naps. Mä tiedän, tää on niin tunnettu logo. Ja kun mä oon nähnyt tän ihan salee ennen, siis totta kai oon nähnyt, siis kyllä mä ton niinku tiedän. Mut kun nyt lyö hetken aikaa tyhjää. Mä en nyt jostain syystä saa päähän, että mikä tää logo on, vaikka mä tiedän, tää pitäisi tietää. Mä oon nähnyt ton logo niin monta kertaa, mutta kun tässä on pakko tietää kaikkea, että saa niinku se level 2 auki, niin mä skippaan ton toistaiseksi, tulee ehkä myöhemmin mieleen mulle. Mut mennään tästä eteenpäin, eli sit on Facebook seuraavaksi. Siis vitsit toi yksi logo. Te voitte vaikka kommentoida mikä se, eiku hetkone, ei tää mikään Facebook oo. Joo, eihän tossa oo, eiku hetkone, joo, ei tää Facebook oo. Toi on toi, mä katsoin jotenkin tosi nopeasti, hetkone, mikä tää sitten on? Venatkaas. Mä jotenkin katsoin tosi, tossa on kaksi eetä, Facebook, joo kyllä, fiksu snipuks jälleen kerran. Eiku tää on toi Rebook, eiks ookki? Elikkä Joo. Kyllä. Facebook, joo. Todella hyvä. Ja sitten me löytyy tää Red Bull. Kyllä, ei mikään P todellakaan, vaan R tosta E:tä ja sitten D:tä ja sitten vielä härkä tohon loppuun. Noin, se oli helppo. Ja sitten on toi. No tästähän näkyykin kaikki muut paitsi yksi kirjain. Mutta tää logo ei oo mulle tuttu, mutta olisiko se vaikka Liquor? Tai niinku, miten toi laustaanko kuitenkin? Siinä tulee kaksi kirjainta vielä. Elikkä L sitten jotain. Onks toi L vai onks toi I? Onks toi I vai L? Mä en tiedä, mä veikkaan, että toi on pieni L, kun kaikki muutkin on pienellä. Tää logo ei oo mulle tuttu. Ei ainakaan nyt tuu mieleen.
Mut siis tosta puuttuu niinku, et niinku täällä lopussa on C. Niinku tohon kuuluu C, voiko tätä laittaa järjestyksessä? C tohon, okei, mä tiedän miten tää toimii. No mut, mä en tiedä tätäkään logoa vielä ainakaan. Skipataan vielä toistaiseksi, nimittäin tossa on Pizza Hutti. Elikkä pizza, chetat tosta, ja sitten hat. Noin, kyllä, siis tosta on nyt yksi mitä mä en tiedä ollenkaan, siis tää logo. Tää ei jotenkin niinku, mulla ei tuu mitään, ehkä mä tiedän tämän, mutta mulla ei tuu mieleen tästä mitään. Sit taas tää toinen logo, tämä salee tiiän, siis mä oon nähnyt tän niin monta kertaa, mut kun ei vaan tuu mieleen, niin ei vaan tuu mieleen. Mut tossa on eBay seuraavaksi. Otetaan nyt täältä vähintään se 14 oikein, niin saadaan se taso 2 auki sitten myöskin. Elikkä tosta eBay, tosta Y vielä, ja sitten löytyy Amazon, 2 todella isoa jättikauppaa. Tota noin, niin Amazon tosta noin, ja sitten on McDonald's, eli MC, tää nyt kaikki tietää. Osa näistä on sellaiset, mitkä ihan kaikki salee tietää. Ja sit taas osa on niitä, mitkä ihan jokainen ei välttämättä tiedäkään. No ei kai siis. Mitä mä selitän? Mennään vaan eteenpäin. Tosta löytyy Skypea. Kuinka monta meillä on nyt tän jälkeen oikein? Mennätkään mä tän jälkeen tsiikaan tilanteen. Vissiin 13. Joo, tuolla lukee tuolla ylhäällä toi 13. Joku tuollainen palapelin kuva. Elikkä vielä yksi tarvitaan oikein, ja sen jälkeen me saadaan taso 2 myöskin auki. Elikkä tästä vielä löytyypi Microsoftin logoa, ja sitten sen jälkeen meillä pitäisi olla taso 2, elikkä mennään tsiikaamaan noin. Kyllä, oot tavannut uuden tason, mahtavaa. Mennään nopeita tsiikan taso 2, että mikä homma sieltä, onko se paljon vaikeampi. Elikkä level 2, yhteensä 40 logoa löytyy täältä näin. Okei, täällä on Coca-Colaa ja täälläkin aika tunnettuja logoja, totta kai iso osa näistä ainakin, mitkä mäkin tiedän. Kaikkia toki en tiedä ainakaan suoraan näistä, mutta kyllä tuolla on paljon tuttuja, on Spritea ja tota noin Uncle Ben's riisiäkin ja tälleen. Mut mennään vielä taso 1, niin kun mennään tässä videossa taso 1 läpi, ja jos te haluatte, mä voin ehkä tehdä vielä noista muista tasoista niin kun erikseen videoita myöhemmin. Täytyy miettiä, jos te haluatte, niin kertokaa myös kommenteissa, niin kun haluatte vielä toistakin videoa tästä pelistä. Mut joo, nyt taas takaisin vielä taso 1 pariin, elikkä tästä löytyy Burger Kingiä, elikkä tosta burgerit naamaan todellakin, elikkä tuolta ja sitten King, noin, kyllä. Ja sitten löytyy Nissan, ja tosiaan ehkä vähän liikaa niinku autettu, että niinku tosta löytyy melkein kaikki kirjaimet jo valmiiksikin, mutta Nissanhan tämä on, eli tosta toinen S, A ja N, kyllä, kyllä, ja sitten, venatkaas, eikö tää ole IDM, siis tossahan näkyy noi kirjaimet, niin ei kun venatkaa, onks toi D, löytyykö meiltä D:tä tästä näin, ei meillä oo tässä, eihän meillä on D-kirjainta. Eikö toi mukaan ole D toi tossa toi keskimmäinen? Et IDM. Ainakin musta siltä se näyttää. Mut ei meillä ole täällä D-kirja. Onko se B? Se on sitten B varmaan. Se näyttää enemmän D:ltä, mut joo, okei. Onko se sitten IBM? Joo, totta kai se on se. Okei. Tossa oli niinku liikaa ehkä tippiä annettu meille, mutta hei, kyllä se mulle kelpaa. Sitten on toi, eikö tää toi MTVn logo? Elikkä noin, kyllä. Vielä muutama logo jäljellä, venatkaas. Tääkin näyttää tutulta, tommonen sininen rinkula, mutta mikä tämä on? Mikä tämä on? Ei nyt ihan silleen niinku napstuu heti mieleen kuitenkaan. Mä en oo nyt sata varma, mikä tää nyt sit. Mennään vielä toistaiseksi eteenpäin. Sitten on P-kirjain ja yhteensä 3 kirjainta. Mut tää ei kyllä näytä mulle yhtään tutulta. Mulle ei sano niinku mitään tää logo kyllä, jos niinku ollaan rehellisiä, ainakaan tällä senään vielä. Olisiko se sitten PES, kun mä nyt vaan heitin. Heitin muuten vaan. Olisiko se sitten UPS? No ei. Mä en tiedä yhtään mikä tää on. Mennään taas eteenpäin. Tuonne pieni Sveitsin lippu, venatkaa. Tää on toi... Tämä kyllä tiedän. Tää on tuttu logo. Okei, mä mietin tässä jonkin aikaa, mutta en mä kyllä tätä keksi mitenkään. Mutta mä keksin yhden toisen. Elikkä tää yksi logo, tämä, joka meiltä jäi piinaamaan, niin tää on totta kai Michelin logo. Että mä tiesin, että mä kyllä tiedän tämän, mutta ei vaan heti tullut mieleen. Mutta nyt otetaan kuitenkin oikein. Elikkä Michelin on siitä niin. Kyllä. Oikein meni, sit mennään taaksepäin. Tässä on vielä pari jäljellä tässä taso 1, elikkä tää on toi... Venatkaas, mikä tää on? Tää näyttää jotenkuten tutulta, ja tossa on paljon niinku kirjaimia myöskin apuna. Mut silti mä en kyllä... Noista kirjaimista mulla ei tuu mitään kyllä mieleen. Otetaan seuraava, no hei, mä teen tubeen videoitakin. Mikäköhän tää vois olla? Aika vaikee. Kyllä, sieltä saatiin oikein. Sitten seuraava, toi on toi Nintendo. Just ostin Nintendo Switchin tässä pari viime viikolla itse asiassa, joten totta kai mä nyt Nintendo logon tunnistaisin kyllä muutenkin, vaikka se ostanutkaan, mutta siis kuitenkin, eli Nintendo. Noin, ja sitten meillä on vielä 3 logoa tässä taso 1, eli mitä seuraavaksi? Tää on toi, eikö tää Adoben logo? Kuitenkin käytän Adoben tuotteitakin, varsinkin Photoshopia jonkin verran, ja sitten on 4 kirjainta.
S ja N on paljastettu, totta kai se on Sony. Ja Sonyltakin löytyy muun muassa pleikkaa, totta kai. Pleikka, fanboy tavallaan olen. Ja sitten on vielä kolmikirjaiminen sana. Löytyy tommonen, en mä tiedä mikä, onks toi perhonen, mä en oo varma. Mut joka tapauksessa tommonen, mikä tää on? Mikä tää logo on? Mä en kyllä oikeastaan tiiä. Ei näytä kyllä tutulta, jos niinku tää nopeasti katsotaan. Mutta tää on siis vielä käymättä läpi. Sit meiltä löytyy, tätä mä en keksinyt, enkä tätä. Tossa on niinku kolmen putki, mitä logoja mä en saanut ollenkaan oikein. Elikkä nyt on 4 logoa ainakin, mitä en saanut tästä taso ykkösestä. Tässä on vielä 5. Ja sitten on vielä 6. Eli jos haluatte auttaa mua näissä, niin, niin mä kokeilen vielä yhtä. En mä kyllä tästä keksi mitään. Niin auttakaa ihmeessä, muut mä sain. Ja jos te haluatte taso kakkosesta videoa myöhemmin, niin hei! Kertokaa mulle, että haluatte toisen videon tästä samasta pelistä. Nimittäin päätellään nyt tää logo-quiz-video tähän. Eli jos sä pidit tästä videosta, murskaa se tykkäysnappula, tilaa kanava tosta alta. Jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi videon pariin. Se ois moro! Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Guess it's in my blood to pack a venue bag and ravage ho. So when you see my name, just know I ain't